tämä on molempia tällä hetkellä. Kyllä mä oon pyydellyt tämäkin asia lähes koko elämäni tästä. Vuosikymmeniä. Onko tästä aina pyydetty nahkiaisia? On aina ja aina on saatu ja nahkiainen ei ole vähentynyt. Mun lapsuudesta, jos otan 40 vuotta takaisinpäin, niin sitä tuli silloin ja sitä tulee nyt. Mutta pyytäjät on lisääntynyt, vaan se jakaantuu niin moneen osaan tämä saalis. On tullut nahkiainen rysiä tuonne jokisuulle. Niitä on vajaa 30 kappaletta ja sitten tämä verkkokassi on lisännyt räjähdysmäisesti tätä nahkiaisen pyyntiä. Jos muistelet ihan niitä alkuaikoja, kun olit ensimmäistä kertaa pyytämässä nahkiaisia, miten silloin niitä pyydettiin? Silloin ei ollut mitään muuta pyydystä kuin pajukassi. Se tehtiin tuosta pajusta ja männyjuuresta kunomalla. Ja se oli isotöinen kassi ja lyhyt ikäinen. Ja kyllä sekin uutena oli hyvä pyy, jos semmoinen 3 vuotta se pyysi melko mukavasti, mutta sitten se parkki irtosi sitten ja se jollain se menetti tehonsa. Mutta niin tämä nykyinen penikkaverkko, tämä on toisenlaista siihen. Se on valoisattu ja pitkäikäinen pyysi. Ja pyytää paremmin? Pyytää monta kertaa paremmin. No joko silloin alkuaikoina, kun muistat, niin joko silloin nahkiaisen lihaa tai nahkiaista arvostettu? Ei varmasti silloin. 50-luvun lopulla ja 60-vuoden vaihteessa meni vielä tähän kalalle ja minkille, veivät minkin rehukset nahkiasta. Mutta nyt kyllä kelepaa. Ja siitä se on hyvä tämä nahkiainen, koska se on herrojen herkki. Niillä on varaa maksaa siitä ja ne syö sitä kovasti. Oikeinko se on niin, että se voi esimerkiksi, jos vertaat kalassa, niin onko se ihan esimerkiksi lohen hintasta tai mitä? Kyllä, se alkaa olla vähän kalliimpaa. Jos sanotaan, että alkusyksyn nahkiaiset maksaa Helsingin torilla 10 markkaa kappale, niin kyllä sille hintaa tulee. Ja täällä saa sen 2,5-3,5 markkaa kappaleesta. Että siinä jopparit vie välillä paljon rahaa. Niissä pyytänyt ja niissä on jonkinnäköisiä pikkukahavoitakin ollut. Tässähän oli. Mikä vuosi se nyt oli, kun sitä käytiin vähän käräjiä, että missä siinä on se keskijuova, että missä ne saavat niitä pitää sitten. Ja nythän se on sitten kehittynyt jonkinnäköiseen tasapainoon se homma, että ei kai vissiin riitoja sitten enää nyt ole ollut siitä, kun ne oli jonkun aikaa siinä mallissa. Tämä on aika tavalla semmoinen turistienkin suosima paikka. Käyvät katsomassa tätä jäsenpyyntiä. Onko tämä vastaavia paikkoja tässä jossain muualla? No Pyhäjoissa vissiin jonkun verran saadaan sitten, mutta kyllä tämä on Tervijoista ei kovinkaan paljon. Se on kyllä sitten, menee kokemaan jokien tuolla etelämpänä, jossa on. Mutta Pyhäjoista kyllä ja Kalajoista saa. Kyllä tämä on aika tavallaan. Rauman koskeksi tässä sanotaan tätä paikkaa. Se on vanhastaan Raumo ollut tämä Raumanmäki. Vanhempi väki vieläkin puhuu himaan, että lähdetään Raumalle, kun lähdetään kirkolle. Jaha. Kyllä se vähän kerrassa on jäämässä pois. Miten tämä noita pyydyksiä voidaan laittaa tuossa? No se on kovalla veillä. Olli voi selostaa, missä Olli on, niin se on kovan vein aikaan. Olli on tulossa. Olli voi selostaa se, mitenkä niitä kovan vein aikaa. Tuuppa Olli selostaahan, mitenkä sä laitat pyydyksistä. Kovan vein aikaa. Alushousu sillä on vaan ilma. Meipä tuolle ministeri on tuolla rannalla, niin neuvot sille, mitenkä kovan vein aikaa laitetaan pyydykset. Ja että ministeri kysyy sitä, että miten sä kovan vei aikaan saat tuon pyydykset laitettua. No, kyllä se vaatii vähän voimia. Niin. Ja joskus tulee näiden 2 kiven yli tuota vesi, kun kuluu. Ja sen takia on pannut niitä painoja niin paljon tuohon päälle. Ja mielessä alakosyksestä lähtien yhden kerran. Niin. On pyydys. Ja. No, se oli aivan tipalattinen lähtö. Mutta sitten se alkoi kuivaa ja nyt tämä on liian kuiva tämä koska. Jaha. Ei nouse ole. Ei ole. Ei ole. Mikä näyttää sinun juova nyt sitten? Mulla on 3 juovaa tästä peräkkäin. Mutta Olli on ottanut niin paljon haltuunsa kuin 3 juovaa. No. Vanha veija. Kato mun kaivan terveys. Mitenkä tää ajaa noita voi nyt pyydyksiä laittaa? Se nyt on pelisemmin. Kyllä se on, kun tämä manttali oikeuksien vieläkin on ne voimassa. Eikin vanha perinte. Ei se enää ole niin tarkkaa, mitä ennen oli.
Kerro vähän, miten se tapahtuu tämä homma. Mä illalla pistän pyyntiin ne, minä vähän ennen pimiä. Aamulla nähtää kokia ennen päivävalua. Silloin se rosta, mutta sieltä tulee lehtiä ylhäällä puista kautta. Menee tukkoon tuo kassi ja sinne on lennyttä tähän alta. Ja sehän on lyhyt tuo lehti aika, se menee äkkiä voi. Voi, että puhtaan on täällä pyytse täällä. Ja pääsee vesivirtaan läpi. Niin sä oot tänä aamuna sitten kentässä? En oo kokeillut näin jätin, että olis ministeri kohtaa. No siinä kokeekaan nyt yks mennyt eiltä sitten. Mä haluan, että mä oistaa nahkiasia ensin. Niinkö se oli tarkoitus? Miten päin se on, että pitääkö ensin nostaa ennen kuin syö vai päin vasta? Niitä kukaan syö kuule sen jälkeen, jos sitä ensin nostat. Joo, oli hyväksi. Niin, oliko tää sitten... Se päivä mitään muuta ruokaa tarvitsee. Ensin pitää syödä ja sitten jos ensin näkee. Kyräjoissa pyydetään. Ja niitä on siellä? Niitä on kymmeniä tuhansia. Mutta ei pyydetä. Mut siinäpä on tehtävä niin, sitten. Harrastuksena ja... Kaikki on olemme kyllä yrittäneet nyt voimakkaasti markkinoida. Joo, älä yritä nyt. Mainoskatko. Ministeri Kai Pääruun, oliko ensimmäiset nahkiasiat? Oletko ennen päässyt maistamaan tämmöistä? Olen aikaisemmin syönyt kyllä, mutta en näin lähellä pyyntipaikkaa. Miltä tuo nahkiainen maistuu? Hyvältä, erittäin hyvältä. Maistuuko se kalalta vai onko siinä kalamaku vai onko se joku erilainen maku? Kyllä siinä on kalamaku aika paljon, mutta se on kyllä poikkeava kaikista muista kaloista, mitä olen syönyt. Onko missä muualla päin Suomea törmännyt nahkiaisiin? Onko tämä tämmöinen Pohjanmaan herkku vai tapaako tätä kyllä muuallakin merenrannoilla? Kyllä tämä aika tavalla Pohjanmaan herkkua on, mutta kyllä sitä siellä etelämpänäkin jonkin verran tavataan, mutta aika ainutlaatuista kyllä tietysti tämä on, että näin pyyntipaikkojen äärellä voi syödä näitä savustettuja nahkiaisia. Onko se aina hiilostettu? Kyllä näillä seudun on hiilostettu aina. Mutta sitten niin sanotaan talouksessa käytetään paistinpannussa käristetä niin pienempiä määriä, mutta nämä mitkä menee myyntiin ja tuonne edellä markkinoille, niin että kun hiilostetaan ja pannaan etikkaliin. Mutta se ei tarkoita sitä, että kun sen saat nahkiaisen tuosta virrasta, niin se heti voitaisiin heittää pannu, vaan siinä täytyy tehdä jotain ensin. Joo, se pitää ensin suolata, elävänä panna suolaa, se on tietenkin kauhia loppuille nahkiaisille, mutta muuta keinoa ei ole. Ei sitä voi vasarallakaan toppaa joka nahkiaista riikseen. Ja sitten se on 12 tuntia suolassa tämä nahkiainen. Sitten mä vispaan sen varpun luutaa käytän apuna niin kauan, että se lima irtoaa sitten ja veri tulee tuo se suoli pyhyenee saman tien. Ja sinne ei jää mitään. Ja kaikki on syötävää. Ja sitten muuta kuin hiilille vaan ja markkinoille tai purkkeen etikkaliemeen. Ja nehän säilyy etikkaliemessä vaikka toista vuotta, on keitetty vesi. Onko aina nahkiainen, kun se saadaan tuolta, niin se on aina käsiteltävää. Sitä ei voi myydä elävänä esimerkiksi. Kyllä ne, niin nämä himankalaiset ostaa eläviäkin nahkiaisia, koska ne keittää niitä nahkiaisperunoita. Se on oikein suurta herkkua himankalaisille ja täällä rannikon asukkaille. Eli se on, se tarkoittaa, että kun nahkiainen on käsitelty tällä tavalla suolassa, niin sen jälkeen se voidaan panna perunoihin suoraan? Ei. Se pitää, tämä perunan nahkiainen pitää tuhkassa hierua. Sitten vetää sanomalehen läpi pari kertaa, niin irtoaa se limaa. Lima ja sitten, tai suoli otetaan ensin pois. Sitten vedetään tämä lima sitä pinnasta pois ja pätkitään tuollainen ruuan mittaiseksi pätkiksi. Ja pannaan kattilaan perunan kanssa sipulia ja pippuria ja voita sekaan, niin sen parempaa herkkua ei voi olla. Onko se oikein Himangan kansallisruoka tänne? Kyllä, kyllä varmasti on ja se on hyvää. Mä voin vakuuttaa sen. Me kunnolla keitetään tämä, että ne on kypsiä. Onko se, jos ihan omaa henkilökohtaisen mielipiteen sanot, miten sinä tykkäät syödä parhaiten nahkiasta? Kyllä mä tykkään tuosta, kun mä otan hiilintä tuohon
kiilosta ja halsterituva ja vielä vähän lämminkä siinä, niin eipä sen parempaa olekaan. Mikä kuvaa silloin, mitä yleensä ihmiset tykkää? Onko se juuri tämä? Kyllä, kyllä se on. Mä oon huomannut, että ne aina kysyy lämpimiä nahkia. Mä luulen, että se kasvaa koko ajan merkityksestä. Se on pakko. Nythän on sellainen ajatus, että Suomessa on sellainen esimerkki. Se on ihan hyvä siis meille, mutta on niin, että se hyvä ympäristö on jotenkin vaan niitä ihmisiä välttämättä, jotka siinä elää ja asuu ja tekee työtä. Sen takia sillä on myös esimerkkivaikutusta. Tuolla maailmassa on samankaltaisia onnettomuuksia ja katastrofeja, mitä nyt tänäkin vuonna on lehdet ja televisio on tullut ja on olla jatkossakin. Kyllä se maistuu erinomaisen hyvältä täällä. Tässä on nyt puhtaat veden, niin tässä ei ole mitään sivumakuja. Loistavun maku. Oletko päässyt ennenkin jo maistamaan kyllä nahkiasta? Olen kyllä. Minä olen nahkiasin ystävä ja pidän sitä eräänä näistä meikäläisen syksyn herkuista. Kuinka vaikea esimerkiksi Helsingissä on nahkiasta saada näin syksyisin? No kyllä sinne tulee nahkiasta ja kyllä siellä on kaupan halleissa ja torilla ja näissä erikoisliikkeissä, että ei se mahdotonta ole saada sitä, jos haluaa. Ja toisaalta sittenhän on hyvät palvelut täältä, voidaan tilata eri puolilta Suomea, missä valmistusta on, että ei nahkiasin ystävän Helsingissä tarvitse ilman nahkiasta olla, mutta eihän sitä näin tuoreena saa. Siellä ei ole siitä maantieteellinen etäisyys tekee haita. Onko nahkiainen nimenomaan, se pitäisi syödä tuoreena ja ihan suoraan melkein uunista? No, mä sanoisin näin, että minun mielestäni se on näin, mutta että tietysti on nahkiaisen ystäviä, jotka syövät näitä etikkaliemessä säilyttyjä ja muita, että kyllä nahkiaisen nauttimista voi niin kuin jatkaa tällaisilla erilaisilla säilytysmenetelmillä, mutta minun mielestäni se kuuluu nyt, se on tämmöinen niin kuin aikakausruoka, niin kuin on madet talvella ja matemäti talvella on tuoreena haluaa. Että näihin kalataloudessahan yksi asia on juuri se, että voidaan tuottaa tämmöisiä hetken tuotteita, eikä niin, että me odottaisimme, että niitä on kaupan kautta vuoden. Se on kyllä tarkkaa, se pitää olla justiin, se ei saa palaa eikä jää raakaksi, se pitää olla justiin. Että siinä ei ole mitään muuta kuin silmä ja ammattitaito. Se pitää olla hiilos sopiva, kun sinne pannaan. Paljonko sulla on tämmöisessä halstraimessa näitä nahkiaisia? No ei niitä ole 40 sopia mun halstraimessa. Se on aika suuri määrä 40. Joo, mutta niin kuin isoilla paistajilla tuolla Porissa seussa on, niillä on kauhia tuulia, satoja. Ja se on teollisuutta. Mutta porilaiset on syönyt munkin nahkiaisia yksityiset ihmiset. Ne on kehunut, että ne on parempia, mitä ei ole omien paista. Onko se sitten jo liian teollista siellä vai onko nahkiaisessa eroja? Ei, samoja nahkiaisia saattavat paistaa, mutta siinä on jotain. Se on mennyt kaupalliseksi. Se on kaupallisesti. Sitten kun ne elävänä ottaa täältä niin Himangalta ja täältä pohjoisen joilta, ne kerkiää kuolla melko varmasti välillä. Ja sitten se tulee väkeväksi nahti ja se kuolee ennen suolasta. Että se pitää saada elävänä suolta. Mä epäilen, että siinä se on se väkevyys. Sitten mun vävy on porilainen tai ulvilasta, kun on syönyt paljon nahtiasta. Ja sanoo, että ei ole ikinä saanut niin hyviä nahtiasia mitään Himangalta. Mitä mun paistamia, vaikka mä itse kehun tässä, että siinä on jotain, koska se kuolee se nahkia, niin kuljetuksen aikana niin se jää veri sisälle ja se jää väkeväksi. Onko tämä, ootko sinä ihan oppinut tämän kokeilujen kautta vai miten tämmöisi nahkiaisen halstaraajaksi tullaan? Mä oon niin kotona opein tämä. Joko se sinun vanhemmat osasi tämän taidon? Kyllä osasi. Iso äiti paistoi paljon nahkia ja mä seurasin sitä poikasena perkattiin ja lina tuli. Ja se on vuosikymmenen tulosta. Sä sanoit äsken, että nahkiaisten määrä on enemmän vain lisääntymään ja niitä pyydetään enempi. Onko se niin, että se vain kiihtyy, jos niitä otetaan sopiva määrä tuota nahkiaista joesta? No se on vähän vaikea tuohon vastata, mutta kyllä syöjiä on kyllä tullut niin paljon uusia. Onko tässä mahdollista, että se loppuu tuo nahkeinen tuolla? No kyllä mä olen melko vakuuttunut, että ei se ainakaan vielä vuosikymmeniin lopu, jos ei mitään hirviä satukatastrofia. Semmoissa se on niin sitkiä eläin tämä nahkeinen kerran. Ne väittää, että se on maajään aikuista eläintä tämä, että on siellä puiserilla maajään alla joskus aikuinaan.
että maailman vanhempia eläinlajeja tämä on. Ja se kutee tuonne, kun se kaivaa ne mätimunat tuonne pari sitä 10-20 senttiä syvälle tuonne rantatörmiin, semmoinen savikko. Niin se on siellä turvassa, vaikka joku saasten lähetys menee sitten yli, että ei jää sinne alle. Mutta kaikista suurimpana uhkana mä oon aina pitänyt vuorokausisäännöstä. Se ei sovi nahkia. Se jää kuivaksi. Perhojoki on nyt esimerkki siitä. Siellä on liian raju säännöstä. Ja varmasti siitä, jos puhutaan välivuosista, että on heikkoja vuosia nahkille, niin se on johtunut juuri siitä. Siellä on jäälaudat painanut penkkaavasti ja ne on jäänyt tuiville nämä toukat. Ne ei ole selvinnyt. Ei se elää nahkia. Se pitää olla märkää se savikko ja liikko, missä se kasvaa tämä toukka. Koska se 5 vuotta joutuu olemaan siellä. Ja sen jälkeen lähtee 2 vuodelle merivaellukselle ja sitten tulee kuteen taas. Tekee sen viimeisen palveluksen lajillensa ja kuulee pois sen kuteemisen jälkeen. Että kaikista pahinta mä pitää vuorokausi säännöstellä. No kuinka tuttu ennestään lestijokia teille? No, kyllä minä olen täällä käynyt, olen tälläkin paikalla seissyt, katsonut näitä asioita ja Lestijärvellä ja niin poispäin. Että kyllä tämä on tietysti kalatalousalan ammattimiehelle yksi paikka, missä on käyty. Ja Lestijärven suojelu aina luonnonsuojelussa ajettu jo silloin 50-luvulla. Miten vetäisit Lestijoen Suomen kartalla? Kuinka tärkeä joki on Lestijoki? Kuinka merkittävä joki? Nahkiaisia täältä saa, mutta onko tämä muutenkin merkittävä luonnon kannalta? No joo, mä sanoisin näin, että jos meillä olisi joku niin kuin luonnontila toisenlainen, niin tämähän olisi niin kuin yksi Pohjanmaan joista. Ja se, mikä 20 vuotta sitten puhuttiin, että jokilaakso ei ole sillä tavalla kehittynyt kuin muut jokilaaksot, niin merkitsee tänä päivänä sitä, että täällä on tallella tämmöinen luonnonvaraisuus, tällainen mahdollisuus lähteä näistä lähtökohdista, joita nyt arvostetaan ihan toisella tavalla kuin ehkä aikanaan oli muut lähtökohdat. Minä sanoisin, että tällä hetkellä Lestijoki monesta syystä on juuri luonnontilaisuuden ja muiden tällaisten tekijöiden vuoksi niin Suomen kartalla merkittävä joki näistä syistä, ja koska tästä ympäriltä on jo enemmän muutettu näitä jokia ja niiden luonnontilaa ja rakentamisen seurauksena muun muassa, että tältä osin minä sanoisin, että tällä on nyt omat, niin kuin tämä suunnitelma esittää, niin omat lähtökohtansa tulevaisuudelle ja kalan kannaltahan. Tämä merkitsee mahdollisuutta kalastaa tällaisessa vapaassa jokiympäristössä ja sen arvostus. Ja sanoisinko, että siitä maksaminen on nyt ihan toisenlaista kuin aikaisemmin. Me suomalaiset arvostamme tämmöistä. Kyllä sillä on kalatalouden merkityksensä ja tietysti se edellyttää, että veden laatu säilyy kunnollisena. Jos veden laatu heikkenee, niin eihän tämäkään ole kunnollista. Ja jos sinne tulee joku happikato, niin me menetämme sieltä pohjasta 4-5 ikäluokkaa nahkiaisia. Että kaikki tämä edellyttää, että ympäristön sulutoimet onnistuvat. Miten tähän mennessä sinun mielestä tässä Lestijoessa on tämä ympäristönsuojelu onnistunut? Tämähän on ollut vähän likaisempaa, tämä on puhdistumaan päin tämä vesi, mutta vieläkö tälle voidaan jotain tehdä enemmän? No sehän vaatii koko ajan tietysti, että otetaan tämä niin kuin suojelu huomioon niin rantapeltojen käsittelyssä, karja-asioissa, metsänojituksessa, jos ojitukset alkaa uudelleen ja kaikki tämmöiset tekijät, niin niillähän on iso vaikutus, jollei sanonko, tule järki siihen, millä tavalla ne tehdään. Ja silloin tämmöinen suunnitelma, jossa on nyt suhteutettu erilaisia, sanoisiko, näkemyksiä, niin se on yksi merkittävä lähtökohta. Sitten tietysti tulevaisuus säätelee, että mikä niistä nousee ehkä keskeisimmäksi. Kyllähän se aika pikkusen aina ratkaisee, mutta ei kyllä sitä mikään voita, että puhdasvesissä joissa kaikki kysymykset, kalatalous, virkistyskäyttö onnistuu parhaiten. Hyvä ohjelma tehty. Joo. Kiitos kaikille. Kiitos ja mukava tutustua. Kiitos samoin. Eli joo, tehdään sillä mä. Onko tässä on sulla sen? Joo, kiitos sinulle oikein kovasti. Hyvä jatko. Kiitos. Joo, terve miehiä ja kaikkea hyvää. Tässä on nyt aika vähän näköisesti vettä, mutta tässä ei säännöstellä sillä tavalla, että se haittaa nahkia sen lisääntymistä. Ei, tämä on melko vähän säännöstelty joki, mutta kyllä täälläkin on säännöstelyä Lestijoessa jonkun verran. Siellä on nostettu luvattomasti sitä patua vuosikymmenten aikana.
Ja saattaa olla 60 senttiäkin tämä virtaama toisena alempana. Se ei ole hyvä. Tämä saisi olla yhtä. Huomaatko, että on erilaisia kesiä nahkeisten suhteen, että reilusti vaihtelee? Kyllä. Silloin kun vettä paljon, tätä ylävettä tai jokivettä, silloin saa hyvin nahkia. Jos on kuiva syksy, niin se on heisumpi. Entäs se sitten, että niin, kuinka ilmat vaikuttaa? Kyllä, merituulet pitää olla ennen kuin siihen nahkiasta saa. Minkälainen tämä syksy on siis ollut? No, tämä on ollut kohtalaisen hyvä, tämä alaku. Mutta tämä on lokakuun joki, tämä lestio. Lokakuussa saa parhaat saada. Nyt jos tulisi hyvät lämmönpohjaisen tuulet, niin sitä tulisi nahkiasta. Tällainen ilma, mitä juuri nyt on, tämmöinen seisova ilma. Ei nahkiainen tuuli jokeen tämmöisen, vaikka on pimiä. Et kuun aikana sitä ei saa ollenkaan. Mistä luulet, että se johtuu? Mitä se tuuli tekee nahkiaiselle? Se tietenkin antaa vauhtia sille, että se myötätuulessa ui. Mä kerran sain merikatun nahkia, se oli yppärissä merikattu Pyhäjoella. Se oli parissa vuorokaudessa uinut Lestijokeen. Että melkoista vauhtia se ui sillä kovalla tuulella. Jos tuuli ei ole suotuisa, tarkoittaako se, että se saattaa syksyn aikana epäonnistua koko kutemisaika? Ei se epäonnistu. Se tulee sitten kato vähän ennen jäätymistä. Se nousee aivan villinä. Se tuli yhtenä syksynä juuri tämmöiset seisovat ilmat. Ja tuntui, että ei saa mitään koko syksynä. 2 viikkoa ennen jäätymistä niin nousi heti. Oltiin aivan tuhottomassa tähän nahkiasta. Se kutu vietti se ajaa lopulta, niin kuin lohet ja taimenekin. Se menee vaikka läpi kiviseinän, kun tulee se aika. Silloin oli nämä myrkkyvuodet, 78 ja 9. 9 me merkattiin yhden professori Valtosen kanssa nahkiaisia paljon. Mentiin tuonne jokisuulle ja vähän kauemmaksi. Ne meni Kalajokeen meidän nahkiaisia. Tämä oli niin saastunut tämä joki silloin, ei hyväksynyt sitä pesuainetta, mikä tuli sillä tietystä paikasta, mistä käytiin juuri oikeuttakin toistakin vuotta ja hävittiin. Nahkiainen on siis hyvin herkkä eläin. On, ainakin se haistaa tämän pesuaineen. Aineen se ei tule. Se ei hyväksy kemiallisia hajuja eikä myrkkyä. Onko Lestijoki nyt sitten selvästi puhdistunut? On. Kyllä täytyy sanoa, että on. Hyvähän päin ollaan menossa. Joko tää nousee lohi? Kyllä, pää sanoo, että nousee heti, se tulee semmoinen se tuuli merestä. Antaa vähän vauhtia. Koska viimeiseksi näkin nousi taimen täällä. Saatiin nyt 10 kiloa tästä. Mutta tämä vesi on vähän liian lämmintä lohelle. Lohikalalle se ei nouse vielä kuitenkaan. Kuinka isolta alueelta tästä voidaan pyytää tästä Lestijosta näitä nahkiaisia? Periaatteessa Lestijärvelle asti voitaisiin pyytää. Ne nousee myös ihan sinne? Nousee varmasti. Ne on tutkittu tuolla Siikajoella, niin 100 kilometriä ne nousi siellä. Mutta tämä kuuluu se pato siinä, joka estää sen nousu. Mutta toivottavasti se nyt lähtee. Tai tulee siihen jotain portaita. Tämä joki pääsee tuottaa sen 3-kertaisen määrän tavaraa. Osaako nahkiainen nousta tämmöisiä portaita? Kyllä, mä uskon, että osaako ne tehdä kunnollisesti. Mutta tässä alueella, missä me nyt ollaan, niin tästä taidetaan kumminkin. Tämä taitaa olla parasta aluetta, tästä suurin osa nahkiaista pyydetään. Kyllä näin on. Kuinka iso olla tässä on se oikein se tiivis alue? Se on tuohon siltaansa. Joo, 0,5 kilometriä suunnilleen tästä ylöspäin. Mutta nämä ottaa melkoisen osan nämä nahkiaisrysät täällä jokisulla. Mä luulen, että sittenkin tästä koskesta otetaan enemmän nahkiaista. Onko nämä nahkiaisrysät jotain ihan uutta nyt täällä? Ei, ne on ollut jo lähes 20 vuotta. Mutta ei ole sanottavasti vaikuttanut kumminkä nahkiaista antaa sitten? Ei. Kyllä kaikille on riittänyt. Paljonko sinulla esimerkiksi on tässä näitä uomia? Siinä on 3 juovaista mun pyytänyt. Ja sinä saat ihan tarpeellisen määrän nahkia sieltä? Kyllä, mä saan niin paljon kuin kerkiän paistaa. Meneekö tämä syys-lokakuun aivan näiden nahkiasten parissa? Kyllä, se tahtoo mennä, kun mulla on vielä sitten työmaa tuolla perusrottamalla. Joskus tuntuu, että vähän liisaakin hommia. Oikein paistelee tässä lämpimässä.
mutta saa siinä jonkun lisämarisa tiedottu. Koska täällä nämä hankkeet on niin heppasia liian päivänä, niin mä olen, että panee vähän yrittää muuten. Onko täällä muita vastaavia yrittäjiä kuin sinä? On niitä muita.